No hei ystävä, Tuula täällä, Arkenin Raamattu koulu, Jeesus parantaa ja eheyttää, aamu tervehdyksestä. Tervehdys sulle ystävä ja jokunen ajatus sydämestä. Sydän on meille jotain niin keskeistä. Se pitää sinut elossa, se on tosi tärkeää ja Raamattu puhuu paljon myös niin kuin sydämestä. Tarkoittaa meidän sisintä, tarkoittaa meidän sielua, tarkoittaa, mutta on kumminkin semmoinen ydin meissä, meidän sydän. Ja näin ihanasti sanotaan Jesaja 58, että Herra on alati ohjaava sinua. Hän ravitsee sielusi kuivassa autiomaassa, hän vahvistaa luusi ja sinä olet kuin runsaasti kasteltu puutarha, kuin lähteen silmä, josta vesi ei ehdy. Tämä on joku semmoinen unelma, ihanne kuva siitä, millainen se sun sydämesi voisi olla. Ja se on jotain, mitä niin kuin taivaan isä haluaa, että sun sydämesi saa olla niin kuin tällainen kukoistava puutarha. Että koko sun elämä, että sun elämä on toimiva, sä voit iloita elämästä, sulla on luovuutta, sulla on vapautta, sulla on rohkeutta, sulla on elämän intoa ja niin kuin valoa ja paloa. Tämä on niin kuin se taivaan isän unelma sun sydämestä ja se mikä on taivaan iskän unelma, se ei ole mahdoton, vaan se on täysin mahdollinen. Ja sun sydän on erittäin rakas ja tärkeä taivaan isälle, että hän sanoo, että yli kaiken varottavan, varjele sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Tai niin kuin joku toinen käännös sanoo, että siellä on elämän lähde. Että se on niin kuin hyvä ja tärkeä asia, että me varjellaan meidän sydämiä, että me ollaan niin kuin itse niin kuin vartijoita sille, että mitä me sinne meidän sydämeen päästetään ja mitä ei. Ja miksi sitä tulisi varjella? Sen tähden, että se on kasvumaa. Se, mitä sä kylvät sun sydämeen, se, mitä sinne pääsee, niin kun tulee kylvetyksi, niin se käy kasvamaan siellä. Samalla tavalla kuin puutarhassa käy kasvamaan myös ne rikkaruohot ja siellä kasvaa ne hyvät asiat. Niin samalla tavalla se sydän on semmoinen kasvumaa ja kylväjä vertauksista. Mä otan niin kun pari kohtaa tähän näin. Markuksen evankeliumin 4. Tässä Jeesus puhuu siitä, että kuulkaa, kylväjä lähti kylvämään. Sitten mä hyppään ohi, mä otan vaan 2 aetta, että mihin sitä kylvettiin. Osa putosi orjantappureiden sekaan, orjantappurat kasvoivat ja tukahduttivat oraan, eikä se antanut satoa. Mutta osa putosi hyvään maahan ja nousi oraalle. Kasvoi, antoi sadon, mikä 30, mikä 60, mikä 100-kertaisen. Ja sitten tässä myöhemmin Jeesus selittää sen opetuslapsille, että mitä tämä tarkoittaa. Niin orjantappuroiden sekaan kylvetty kuvaa niitä, jotka kuulevat sanan, mutta tämän maailman huolet, rikkauden petollinen viettelys, muut himot pääsevät heissä tukahduttamaan sanan. Niin, että se jää hedelmättömäksi. Mutta hyvään maahan kylvetty kuvaa niitä, jotka kuulevat sanan, ottavat sen vastaan ja tuottavat sadon, mikä 30, mikä 60, mikä 100-kertaisen. Eli nyt meillä on tässä 2 kylväjää. Että on siis tämmöistä kylvyä, mikä tulee maailman suunnasta nyt sitten. Tässä on niin kuin, siis taloushuolet esimerkiksi, että se, että juoksee elämänsä pelkästään rahan perässä, että se on se korkein tavoite ja maali. Ja sitten tämmöiset niin kuin erilaiset himot, mitä se nyt sitten voisi ollakaan. Mutta kuitenkin, että vaikuttaa, että kasvaakin, niin kuin Jeesus sanoi tässä aikaisemmin, että kasvaa orjantappuroita, kasvaa jotakin rikkaruohoa.
Ja samalla tavalla semmoiset negatiiviset ajatukset, huolet, murheet, ne on niinku niitä voikukan haituvia, jotka etsii sitä niinku maaperää, että ne saisi tulla sinne niinku istutetuksi. Mm. Niin sitä varten se on hyvin tärkeää, että ei anna tilaa. Et silloin kun ne huolen ja murheen ajatukset alkaa siellä pyöriä ja jauhaa, niin tavallaan, että mitä sille voi tehdä? Siis semmoiset negatiiviset ajatukset tulee tunnistaa, sama kuin puutarhuri tunnistaa, että rikkaruoho, ei sitä. Niin tulee tunnistaa, eikä ota vastaan. Että on lupa vastustaa ja ohittaa. Mä en ajattele nyt näitä negatiivisia ajatuksia. Ja semmoiset voi, sä voit heittää ne Jeesuksen päälle. Sanoit, mä heitän nää Jeesus sulle, mä en ota tätä. Minä en ota nyt tätä vastaan, tätä huolta. Voi murtaa sen vallan Jeesuksen nimessä myös. Mutta Jeesuksen nimessä mä vastustan sua. Tää on valheellinen ajatus, mä en ota vastaan. Siitä voi kääntyä pois. Voi tehdä parannuksenkin, jos se on jotakin semmoista, mikä menee tuonne himo-osastolle, mikä sinne kovasti houkuttaa. Ja tarvittaessa voi hakea esirukousapuakin tällaiseen näin, että jotkut ajatukset on niin voimakkaita. Tai on jo saanut semmoista juurta siellä, että niistä ei enää yksin selviä. Että voi myös hakea esirukousapua. Mutta tosiaan se, että no miten sitä, että sitä sydämestä voisi tulla se runsaasti kasteltu puutarha, niin seurustellaan puutarhurin kanssa, hänen, joka tulee niillä hyvillä istutuksilla. Että me viivytään siellä, mitä taivaan isä puhuu. Hän puhuu rakkautta, hän puhuu iloa, hän puhuu rauhaa, hän puhuu terveyttä, hän puhuu tulevaisuutta, toivoa. Hän puhuu semmoista kirkastuvaa tietä, elämää, joka on elämisen arvosta. Ja Jumalan sanassa, kun viipyy tällaisten häneltä tulevien totuuden sanojen äärellä, niin Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Että se sun sisimmässä se vaikuttaa sitä, mitä varten Jumala on sen lähettänyt. Että jos sä tarvitset rakkautta, niin lue semmosia rakkaussanan kohtia ja sä tulet huomaamaan, että sä saat maistaa rakkautta. Ne on eläviä sanoja, ne alkaa vaikuttaa sun elämässä hyvää. Ja niin kuin tässä sanotaan sitten tässä Markuksessa, Markus 4 ja jakeessa 30-31. Mihin vertaisimme Jumalan valtakuntaa? Mitä vertausta siitä käyttäisimme? Se on sinapin siemen. Se on kuin sinapin siemen, joka maahan kylvettäessä on pienin kaikista siemenistä maan päällä. Mutta maahan kylvettynä se kasvaa ja siitä tulee suurin kaikista vihanneskasveista. Ja se tekee suuria oksia, niin suuria, että taivaan linnut voi tehdä pesänsä sen varjoon. Eli jos sä oot nähnyt joskus sinapin siemen, se on pikkuriikkinen siemen, niin samalla tavalla se Jumalan sana, se on pieni. Mutta kun se istutetaan sun sydämeen, se alkaa kasvaa. Ja kun sä ajattelet, että jos kasvaa jotain niin suurta, että taivaan linnut tekee pesänsä sinne puiden oksiin, niin silloin siinä on niin valtava kasvuvoima, että se myös tukahduttaa niitä rikkaruohoja. Ne ei saa sieltä enää ravintoa. Mm. Ja siksi mä haluan rohkaista sua ystäväni viipymään ihanien Jumalan sanojen äärellä ja erityisesti niillä alueilla, missä sä tunnet, että sä tarvit saada vahvistua ja rohkaistua ja tulla kosketetuksi. Että tervetuloa tänne sanan rikkaille lähteille, että tulkoon sun sydämesi olemaan runsaasti kasteltu puutarha. Mä rukoilen vähän tähän loppuun. Isä, mä kiitän, että samalla tavalla kuin noi puutarhat kukoistaa näin kesäisenä aikana, niin
Mä haluan rukoilla näiden ystävien puolesta, että yhdessä sun kanssa sä taivaan puutarhuri, että jokaisen näiden ystävän sisimmässä tänäkin kesänä tapahtuu hyviä asioita. Ja saa tulla niitä sun ihania istutuksia sinne sydämeen. Saa tulla iloa, saa tulla rauhaa, saa tulla rakkautta. Saa tulla siunattuja ihmissuhteita. Saa tulla iloa ja naurua ja leikkiä ja luovuutta. Kaikkea, mitä sä oot näille ystäville tähän kesään varannut. Ole siunattu ystävä. Ja tähän loppuun vielä, jos sulla on rukouspyyntöjä, voit lähettää semmoiseen osoitteeseen kuin info@arken.org. Ole siunattu. Hei hei!